Morjesta, morjesta, se olisi kohta päivää kaikille ja ei tässä vielä olla lenkille lähdetty jo. Mä nyt kipasin tuossa varastossa ja mä löysin sieltä tällaisen, missä on toi USB toi ja sitten tämmöisen johdon, mikä menee meikäläisen noihin ulkoisiin kiintolevyihin, mutta siitä puuttuu vielä virtajohto. Mä täytyy katsoa, missä se virtajohto siinä on, niin nyt mulla on tämä virtajohto, on se jossakin virtajohto. Mä saan virrassa ja nyt mulla on tääkin, joka toimii, niin mä pääsen kattoon noin, kun mä ihmettelen, että missä mun tämä on. Ja mä hain ton varastosta, löysin ton johdon, mitä mä tartten. Ja sitten mä nappasin tämmösen erikoiskasan. Kattokaas, mitä mä nappasin. Scartleetin johto ja aivan uusia tulokkaita. Tässä on semmonen. Sitten täällä on vielä Scartleetin jakaja. Kolmen Scartleetin jakaja. Nappia painamalla saa kolme juttua. Täällä on tämmönen jakajakin. Noita mä hain noita johtoja. Mä hain niitä johtoja, kun mulla on... Kun meikäläisellä on tämä. Scartleetin kautta HDIMMEN Scatter Conver. Tämä on mulla. Tohon tulee Scartleeti. Tohon tulee toi... Menatkaas hetki, kun mä näytän. Tästä otetaan Scartleetin. Se tulee tähän perään kiinni. Näitä ei ole paljon. Noin, se tulee tohon kiinni. Ja tämä toinen pää tulee VHS-laitteeseen, mikä mulla on tuolla lattialla tossa. Lattialla tuolla on toi VHS-laite. Se tulee semmoiseen VHS-laitteeseen, mikä meikäläisellä on tällä lattialla tohon. Se tulee tohon noin. Se tulee tähän soittimeen, tähän näin. Tämmöseen. Philipsi. Tämmösen playeri. DVD kautta VC. Tämmönen playeri. Tää on VHS playeri. Tommonen. Ja kun VT:llä on aivan samanlainen laite. Sillä makaa tommonen laite käyttämättömänä. Ja minä lupasin sille, että me laitetaan sille tällä Scartleetin tällä hommalla kuntoon, kun sen telkkarissa ei ole tätä Scartleetin paikkaa, vaan toi HDIM paikka. Ja mä hommaan tohon vielä HDIM kaapelin, kun mulla ei nyt ylimääräistä ole, niin pitää ostaa se HDIM kaapeli siihen. Niin. Sitten tällä hommalla, sitten näillä johdoilla katsotaan sitten, että mikä näistä on hyvä, mikä toimii. Tämä kytketään tähän. Tämä toinen kytketään sinne VHS-laitteeseen, DVD-VHS-laitteeseen, tästä johto telkkariin ja tästä virtaa koneeseen. Ja ei muuta kuin koneet päälle ja on the road, pistää videot pyöriin, että lähtee DVD-tä tai VHS, jos VHS-puoli toimii, jos ei hihna luistele, niin sit se toimii. VHS-puoli toimii, mutta jos hihna luistelee, niin sitten muuta kuin DVD pyörii. Kyllä DVD pitäisi toimia. Niin kuin meikäläiselläkin toimii DVD-puoli, onneksi siinä toimii VHS-puolikin. Niin sillä systeemillä, kun ei tuossa kukaan ymmärrä, kun mä yritän selittää kirjoituksella, niin kukaan ei tuolla Discordissa ymmärtänyt yhtään mitään. Ihmettelen, että ei tässä saa mitään selvää, kun mä selkeällä suomen kielellä yritin kirjoittaa, mitä mä tarkoitan. Niin, että hain, mulla on tämmönen, kun tää on tullut lahjoituksena, mutta mä en ole tarvinnut tätä enää ollenkaan. Niin tää menee muihin tehtäviin tämä. Ja mä lupasin sille, että me laitetaan sille vielä kunnolla näkymään se
laite näkymään, kun ei voi kotona katsoa, kun ei ole millä katsoa. Ja harvittaa välillä, kun ei voi katsoa mitään DVD:tä, jos olisi. Ja mulla olisi sille tossa niin hyviä koiraelokuvia tuolla. Koirapennut avaruudessa, koirapennut jossakin muualla, niin olisi ainakin 4 kasettia. Niin voisi katsoa, mutta kun ei ole millä katsoa. Ja se vähän harmittaa, kun ei voi kotona katsoa, mutta kohta voi, jos mä vähän pistän höpinää tötteröön, niin varmasti voi kohta katsoa leffoja niin, että lähtee, jos saadaan se pelittää, niin ei muuta kuin katselemaan vain. Näin se menee. Tämmönen suunnitta, tämmöstä mä nyt ajattelin, että mä haen sen nyt sieltä varastosta ja katson ne noi systeemit nyt. Tämmöstä, mut joo. Mitäs tässä? Ei tässä mitään sen kummempaa, niin katsellaan tässä sitten taas, niin ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.